Moi. Yksi somerolainen. Talon spesiaali. Okei. Somerolaisesti tuli mieleen, että ootko kuullut juttua Someron metsureista? Kiertää Facebookissa. En oo kuullut. Haluatko kuulla? No, voin mä kuulla. Okei. Joo, siis siellä kaadettiin muutama hehtaari mäntymettää, että saatiin tilaa uudelle huotsikalle. Ja sit ensimmäisen kuuman ja rankan työpäivän jälkeen pari duunaria jäi savottalle juuri kaadettujen puurunkojen päälle hetkeksi näpäilemään ja ihailemaan kättensä jälkiä. Jätkät laski hikiset kypärät maahan. Ja alkoi horiseen keskenään niitä näitä kaalinpäitä. Ja korkkas kunnon työukko kaljat siinä sitten. Metsurit hörppi vähän virvoketta kuivaan kurkkunsa ja nautti kaunista kesäpäivästä. Keskenään hyvää läppää heitellen. Ja jotain hämärää siinä tapahtui, että toinen päätti antaa kaverilleen opetuksen. Sormet hermostuneesti syyhyten se nappas moran puun rangalta ja sivalsi fröndiltään kurkun auki. Otatko kaikilla mausteilla? Mitä? Kaikilla mausteilla. Joo. Anyway, juttu jatkuu. Sitten tämä mettämies nappasi lähimmän kirveen ja pamotti kaveriaan täysillä kalloon niin, että sälli kaatui mustikkapuskien päälle kovemmin kuin 10 metrin mänty. Simaisi sit makas, haukkoin epätoivoisesti happea kuin mikäkin. Metsuri nappasi ranteesta kiinni ja viivaloisen kusipään peukalovekeen. Jätkä ei ollut enää hengissä, mutta eihän se riittänyt. Teko piti saada päätöksen. Vapisevin käsin tämä tappaja halusi vielä maalata kaverinsa huulet kaulavaltimosta valuvalla verellä. No, jotain muutakin sairasta siinä tapahtuu. 6.50. Joo, ei kannata kaikkea uskoa, mitä siellä somessa huudellaan. Morjes. Voisi ottaa yhden porilaisen. Tuli porilaisesta mieleen, että ootko kuullut tarinaa?